Jesse Puljujärvi, onnittelut voitosta. Kalpa kaatui tänään maaliin 4-2. Minkälainen suoritus tuli joukkueelta kokonaisuutena? No mun mielestä lähtöpeli oli ihan hyvä ja kiitettävä, ja siinä päästiin johtoon ja siinä oli niinku mun mielestä momentumi meidän hallussa. Ja sitten toisessa erässä niin vähän oli semmoista sinne tänne peliä, että ei oikein mun mielestä niin me ei päästy kunnolla hyökkää. Ja sitten kaverillakin oli siinä, mun mielestä oli vähän enemmän peli päällä, että oli vähän vaikeampaa pätkää siinä. Ja kolmannessa oli vähän samanlaista, mutta kyllä meillä oli kolmannessa erässä sitten hyviäkin pätkiä. Ja mä luulen, että sen takia tuossa sitten kun jaksettiin taistella tuossa lopussa vielä ihan hyvin, niin saatiin voitto piettyä ja saatiin siinä vielä tyhjiä yksi ja voitettiin. Iskit pari maalia heti tuohon ekaan erään. Oliko peli alla semmoinen fiilis, että tänään peli kulkee heti alusta asti? No kyllä tuossa ollaan reenattu ja pelattu noita reenipelejä, mitä tuossa nyt on ollut, niin hyvältä tuntunut ja ei siinä, mennään hyvällä itseluottamuksella eteenpäin ja sitten peli tuo mitä tuo. Niin, pre-seasonilla sulla on peli kulkenut melko mallikkaasti, kesän treenit on ilmeisesti mennyt perille ja mieli on aika kirkas tuolla kaukalossa. No joo, että kyllä hyvin on reenattu ja sen kautta sitten niin se tunne tuolla jäällä niin on aika sitten ratkaisu, että pitää luottaa itseensä, niin peli vie sitten hyvin eteenpäin ja tuossa kyllä saa hyviä jätkiä kanssa pelata ja on kiva pelata. Cody Kunik ja Mika Pyörällä sulla ketjukaverina ilmeisesti yhteinen sävel on löytynyt aika nopeasti. Joo, kyllä se tuossa löytyy, että Speden kanssahan tuossa on tullut paljon pelattua ja kyllähän Cody on pelimies. Tästä kohti perjantain 3v3 supersieriesin finaaleja. Millä fiiliksellä takaisin 3v3 kiekon pari? No ei, kyllä hyvin hyvillä fiiliksillä ja kyllähän niin lähdetään voittoa hakkeen sieltä ja ei siinä. Toivottavasti tulee hyvää reissuja ja näin.